Nyt saat kuulla kertomuksen Topista ja Tessusta ja voit seurata sitä kirjastasi. Kun kuulet tämän äänen, kun kuulet tuon äänen, tiedät, että on aika kääntää lehteä. Sitten aloitamme. Aurinko on juuri noussut, kun Hilma-täti aloittelee aamupuuhiaan pienellä pihallaan. Yhtäkkiä hän huomaa liikettä vaatekasassa, nostaa lakanaa ja siellä makaa pieni pelokas ketunpoikanen. Oh, hei pienokainen, missäköhän hänen äitinsä on? Minä en ole vaarallinen, ei, ei. Jonkin matkaa maantietä eteenpäin asuu metsästäjä, jonka nimi on Aatu Remunen. Eräänä päivänä, kun hän tulee kotiin, hänellä on yllätys koiralleen Pösölle. Se on pieni koiranpentu, jonka nimi on Tessu. Hän on vielä aivan pieni, mutta se on ohi menevä. Pidä hänestä huolta tästä lähtien. Hilma-täti on iloinen saatuaan uuden perheenjäsenen. Oo, onko tuollaista pikkukettua ennen nähtykään? Kuinka kutsun sinua? Kävisikö Topi? No, juokse nyt leikkimään. Topi hyppii pois metsään päin. Siellä hän tapaa Näpsän ja Nakkelin, kaksi lystikästä lintua, jotka pyydystävät toukkaa. Topi irvistää. Mato lounaaksi, hyi! Aatun luona vanha Pösö opettaa Tessua vainukoiraksi. Kuule, Tessu, mitä sinä nyt vainuat? Jotain, mitä en ole tuntenut ennen. Minäpä otan selvää, mikä tuo haju on. No hyvä, Tessu, mutta isältä ei pidä siitä, että lähdet täältä. Tessu tulee nuuhkien tukin luo. Siellä on Topi. Mitä sinä nuuhkit? Minä en vielä tiedä. Ei, mutta sehän olet sinä. Miksi sinä teit noin? Meidän täytyy tehdä niin, kun olemme löytäneet sen, mitä etsimme. Minä olen Kettu. Minun nimeni on Topi. Mikä sinun nimesi on? Minun nimeni on Tessu. Minä olen vainukoira. Sinä osaat varmasti leikkiä piilosillaa. Tule mukaan, Tessu. He leikkivät koko päivän. Monet luulevat, että kettu ja koira eivät tule toimeen keskenään, mutta Topi ja Tessu eivät tiedä sitä. Tessu, sinä olet minun paras ystäväni. Ja sinä olet minun, Topi. Me olemme ikuisesti ystäviä, Tessu. Kyllä, ikuisesti. Seuraavana päivänä Tessu ei tule metsään leikkimään. Hänet on sidottu kotipihansa koppiin. Isäntä sanoi, että minun pitää pysyä täällä. Tämä ei ole yhtään hauskaa. Leikitään täällä sitten. Ei, ei, vaan Pösö on tuolla. Topi katsoo kohti Pösön koppia. Voi, kuinka se on suuri. Voi veljet, katso sen hampaita. Yhtäkkiä Pösö avaa silmänsä. Kettu! Kettu! Pösö ryntää Topin perään niin, että kanat pelästyvät. Aatu suuttuu valtavasti ja juoksee Hilma-tädin taloon. Tuhannen tulimmaista nainen! Se sinun kettusi oli varastamassa minun kanojani! Minä en usko sitä! Hän ei ikinä tekisi sellaista! Jos vielä näen sen ketun maillani, niin pamahtaa! Kun syksyn kylmät tuulet alkavat puhaltaa, Aatu pakkaa kiväärinsä ja ansat autoonsa. No niin, Tessu. Minä ja vanha Pösö opetamme sinulle kaiken metsästämisestä, kyllä. Pitkän talven kuluessa Tessu kasvaa ja tulee suureksi ja vahvaksi. Hän pitää metsästämisestä ja oppii nopeasti painuamaan riistan.
Pian on taas kevät. Tessu, Pösö ja Aatu kääntävät vanhan auton kotia kohti. Topi ilahtuu, kun hänen ystävänsä Tessu on tullut takaisin. Menen tapaamaan Tessua illalla, kun Pösö ja metsästäjä nukkuvat. Tessu. Hei Tessu. Se olen minä. Topi. Hienoa nähdä sinua taas, Topi. Mutta tiedätkö, sinun ei pitäisi olla täällä. Tästä voi tulla ikävät seuraukset. Hyvä on. Halusin vain tulla tervehtimään. Olemmehan yhä ystäviä. Topi, ne ajat ovat ohi. Minä olen nyt vainukoira. Juuri silloin Pösö herää. Taas tuo kettu. Topi pakenee pihalta ja piiloutuu kuupinon alle. Hän värisee nähdessään Pösön ja Aatun juoksevan ohi. Käykää kimppuun, pojat! Ottakaa hänet! Älkää hukatko jälkiä! Tessu jäljittää pian Topi. Topi, en halua, että sinua metsästetään. Tällä kertaa päästään sinut menemään. Topi kiitää pitkin korkeaa rautatiesiltaa, mutta yhtäkkiä Pösö seisoo keskellä raiteita ja samalla hetkellä tulee juna lujaa vauhtia toiselta suunnalta. Topi sukeltaa junan alle, mutta Pösö törmää junaan ja lentää sillalta alapuolella olevaan virtaan. Tuo kettu melkein surmasi Pösön! Minä otan sen ketun vielä kiinni, et voi pitää sitä lukkojen takana ikuisesti. Hilma-täti tietää, että Aatu on oikeassa. Seuraavana aamuna hän vie Topin luonnonpuistoon, kauas metsään. Hän syleilee Topia viimeisen kerran ja lähtee sieltä surullisena pois. Topi parka on yksin ja peloissaan. Sitten alkaa sataa. Kaikki eläimet menevät pesiinsä, mutta Topilla ei ole paikkaa, mihin mennä. Jonkin ajan kuluttua hän löytää kodikkaan lämpimän kolon, mutta apua, siellä asuukin jo vihainen mäyrä. Se ajaa Topin kylmään sateiseen yöhön. Mutta seuraavana aamuna asiat näyttävät valoisammilta. Topi tapaa suloisen kettutytön, jonka nimi on Kiki. Kikin mielestä Topi on mukavin kettu, jonka hän on milloinkaan tavannut. Topi, tiedän, että tulet rakastamaan tätä metsää. Tule, minä näytän sinulle ympäristöä. Kiki saa Topin tuntemaan olonsa kotoisaksi. Nyt hän tietää, että hän tulee viihtymään metsässä. Sillä aikaa Aatu ja Tessu ovat tulossa kohti luonnonpuistoa ja aikovat asettaa ansoja Topille. Se tulee varmasti etsimään vettä, mutta se ei ehdi juoda. Juuri kun Aatu asettaa viimeistä ansaa, ilmestyy suuri vihainen karhu hänen eteensä. Aatu kaatuu taaksepäin suoraan omaan ansaansa. Karhu lyö kiväärin Aatun kädestä yhdellä voimakkaalla huitaisulla. Tessu yrittää suojella isäntäänsä. Hetkeäkään epäröimättä se heittäytyy karhun eteen, mutta karhu lyö Tessun maahan. Topi kuulee kaukaa Tessun ulinan. Se ryntää apuun ja hyppää karhun selkään, mutta karhu ravistaa sen irti. Topi kierii puun rungolle, joka on kohisevan vesiputouksen yläpuolella. Karhu tulee perässä, mutta runko katkeaa keskeltä ja molemmat eläimet syöksyvät virtaan. Topi onnistuu uimaan rantaan. Yhtäkkiä ilmestyy Aatu, joka tähtää kiväärillä häntä. Mutta nyt tulee Tessu, joka asettuu heidän väliinsä. Tule pois, Tessu, tieltä. Tessu ei suostu liikkumaan. Lopulta Aatu luovuttaa. No tule sitten, poika, mennään kotiin. Tessu seuraa Aatua kotiin, mutta se kääntyy, katsoo taakseen ja hymyilee Topille. Ne molemmat ymmärtävät, että koira ja kettu eivät voi elää yhdessä, mutta ne tulevat kuitenkin aina olemaan ystäviä.
Joskus lämpiminä kesäiltoina Topi ja Kiki menevät kukkulalle, jolta on näköala Tessun kotiin. Topi katselee kaipauksella ystäväänsä. Tuuli tuo kaikuna pienen ketun ja koiranpennun äänet. Tessu, sinä olet minun paras ystäväni. Ja sinä olet minun, Topi. Me olemme ikuisesti ystäviä, Tessu. Kyllä, ikuisesti. Kun ootte ystävät, teidän on niin hauska olla. Teitä katsoa on ihan hassua. Parhaat ystävät, oi te onnekkaat. Kuinka hauska on noin olla, eivät tajuakaan nyt luonnon rajojaan. Leikkivät noin vaan. Jos maailma ei nyt vain estäisikään, saisitte jäädä vain leikkimään. Nythän kaikki sanovat, he säännöt rikkovat. Teidän onneanne. Kun ootte ystävät, jaatte kaiken keskenänne. Metsään tullut on syys, entä ystävyys? Keksiikö ken keinon sen? Toivon, toivon kuinka käy. Jos käännät kasetin, saat kuulla koko sadun uudestaan, eikä sinun tarvitse kelata nauhaa takaisin.